Kaikkihan lähti siitä, että mä hain tänne TT:hen. Aluksen piti olla ihan vaan pelkkää vietonta lähtöä. Mutta niinhän se on, että ryhmässä tunnetusti tyhmyys tiivistyy ja niin me sitten ruvettiin tekemään näitä jäyniä. Viettäisitte eläkepäiviä vaikka Iglussa, jos tällainen tilanne nyt todellisuudessa Suomeen iskisi? Vaikea sanoa. Olisiko jotain suunnitelmia? Olisi se aika ikävä kyllä. Olisi se kyllä. Joku tietäis jonkun viileen mestan jossakin. Polttaa, asfaltti polttaa, on paras päivä kesän No eli se vaikuttaisi siltä, että se alue peittyisi tuolla jäällä. En mä tiedä, kannattaa se harkita vielä sitä asuinpaikkaa, koska pitkällä aikatähtäimellä jos arvioitu se raja, että mihin se se ei ihan heti tuohon humpsahda, mutta siis silleen vaiheessa. Uhkaa lähteä toi nautakarja kokonaan ulkomaille, kun EU poistaa näitä tukia, niin voi olla, että lähtee moni muukin, perunat ja kaikki, että kun jäässä ei paljon kasva mikään. Sitä vois vaikka tyynten vetten päällä kävellään eri tavalla. Tytöt hymyilee. Talouden kiltaindeksin ja saatte vielä, pistetään vielä leivot tuohon, se on virallinen. Kiitokset teille osallistumisesta jäynään. Mitä mieltä olette tästä? Miten vaikuttaako tämä teidän tähän ilmastokäyttäytymiseen tulevaisuudessa? Diplomi itsellenne. Ja sitten mikäs teidän nimenne on? Riitta. No toi saattaa olla, että se ei välttämättä kyllä kaikkiin mene läpi. Koska kuitenkin tosta on puhuttu niin kauan. Kannattaa ottaa varten. Joo, että ajatteko ruveta lisäämään hiilidioksidipäästöjä arkipäiväisessä elämässä? Joo, kyllä ainakin hyvin. Kannattaa ehdottomasti, että isompaa autoa alle ja metsät nurin. Kiitos, hyvää päivää. Saatte siitä kunniadiplomin osallistumisesta. Teidän nimenä. I'll show you the ropes, kid. Show you the ropes. Got a bus and a trailer at my house, my house.